sen palomies vapaan urotekoon. Valot sammuu, on hiljaista. Perheen äiti on sytyttämässä kynttilää, mutta huomaa, että tulitikkuja ei enää ole. Tyttö muistaa, että omassa huoneessansa on yksi tikku. Tyttö juoksee alakertaan ja huutaa äiti, mutta vanhemmat ovat jo lähteneet kauppaan. Tyttö sytyttää kynttilän ja laittaa sen keittiön pöydälle. Tyttö juoksee oman huoneeseensa soittaakseen äidille, mutta äidille kannattaa. Tyttö menee alakertaan ja huomaa, että tuli oli levinnyt koko pöydälle. Tyttö seisoi portaalla, itki ja kiljui. Entinen palomies Poppa oli lenkillä ja kuuli itkua ja kiljumista Kuosmasten talosta. Palomies Poppa juoksi pihaan ja otti pihaletkun ja suihkutti sitä talon sisään. Tyttö on niin iloinen, että hyppää papan syliin. Vanhemmat tulevat kotiin ja tyttö kertoo, mikä vahinko oli käynyt. Vanhemmat suuttuvat vähän tytölle, mutta kiittävät pappaa monesti. Kiitos, kiitos, kiitos. Tekijät Nea, Iina, Kalle ja Arttu. Laura.